Tervetuloa! Tämä tässä on ensimmäinen kirja, jonka mä oon ikinä kirjoittanut. Siitä on varmaan yli 15 vuotta, kun mä tän tein. Ja mä oon monta vuotta tätä etsinyt, kunnes löysin sen tuolla vanhoista laatikoista. Ja mä oon niin innoissani, että mä pystyn jakamaan tän nyt teille. Me voidaan yhdessä lukea tää ensimmäistä kertaa pitkään aikaan. Tarina lohikäämstä. Onkohan pelotava? Lohkäämestä. Olipa kerran lohikääme. Lohikääme asui luolassa. Kun lohikäärme asui luolassa, ihminen tuli luolan, lohikäärme suuttui. Ihminen oli luolassa, lohikäärme suuttui. Ihminen oli luolassa, tuli myrsky ja ukkosti. Kun ukkonen loppui, ihminen tuli ulos. Onneksi lohikäärme ei suutunut. Ja sen pituinen se. Täällä takakannessa lukee, eikö ollut tosi pelottava? Kiitos kun pääsitte mukaan todistamaan tätä absoluuttista taideteosta. Mutta nyt mun pitää mennä, nimittäin joka ikinen yritys haluaa teetättää tästä miljoonia kappaleita, joten gotta do some business. Kiitos kun katsoit videon ja hei hei!